mikä edesauttoi yrittäjäksi siirtymistä, oli se, että mä huomasin, että ei kukaan muu tee Suomessa jerky-kuivalihaa, niin mä ajattelin, että jumalauta, Timo, toi on sun paikka. Sitten mä katsoin, että mitä se oikein vaatii, että lähdetään tekemään elintarvikebisnestä. Sitten mä törmäsin semmosia käsitteisiä, mitä mä en edes ymmärtänyt, että mitä ne tarkoittaa. Niin ensinhän mä jätin leikin sikseen. Mä ajattelin, että ei jumalauta, en mä lähde tohon hommaan. Että en mä ymmärrä, että mitä tässä vaaditaan. Vuoden verran se muhi mulla niin kuin alitajunnassa. Ja sitten mä sanoin sen ensimmäisen kerran ääneen vuonna 2014 syksyllä, kun oltiin vanhempien mökillä, oltiin siinä veljeen kanssa puuhommissa, niin mä sanoin, että mä aion alkaa valmistaa kuivalihaa työkseni. No kyllä mulla on tärkeä se, että niin kuin porukka voisi hyvin. Ja se, että mä pystyn tarjoamaan jatkumoa meidän porukalle. Ja mä en tiedä, ymmärtääkö kaikki sitä, että minkä takia mun pitää välillä olla niin kuin helvetin jämäkkä. Me toimitaan tällä tavalla. Mutta se kaikki juontaa juurensa siihen, että meillä on huomennakin vielä se työpaikka, mihin me tullaan. Se, että jos lähdetään vetämään asioita liian leväperäiseksi, niin silloin se päivä voi tulla, ettei huomenna tarvitse tulla enää töihin. Välillä mä ehkä jopa vähän mietin, että miksi niin kuin yrittäjiä nostetaan niin paljon jalustalle. Mun mielestä samanlaisia tyyppejä me ollaan kuin muutkin ihmiset, ja eikä se ole mulle mitenkään sinänsä statusjuttuja, että mä oon yrittäjä. Mä keksin tämmöisen homman, mihin lähtee, ja mä oon saanut tosi hyviä tyyppejä tähän rinnalle. Se on tehnyt musta niin kuin henkilön, kuka työllistää muita henkilöitä. Se on mun mielestä helvetin siistiä, mutta ei se ole mulle mitenkään sillä lailla, että mä tuulettaisin sitä niin kuin joka päivä etenkään sillä ajatuksella, että kato, mä oon yrittäjä. Kyllä mua vähän harmittaa myös se, että mitä puhutaan, että helppohan se on, kun yrittäjä tekee itselleen. Kyllä mä voin sanoa sen, että kyllä mä tällä hetkellä teen kaikille muille kuin itselleen tätä hommaa. Mä oon pyörinyt perheyrityksessä koko elämäni, niin tämähän on osa minua. Niin mä oon kaikkia tehtäviä meillä tehnyt. Mä oon aloittanut ihan siellä käsimiehenä, ollut kokkaamassa. Sitten sen jälkeen ajanut koneita erilaisia niin Espoossa kuin Karjaallakin. Tämähän on hyvin pienestä aikanaan silloin alkanut. Ja kuin isoksi tämä ja hienoksi tämä on kasvanut. Enkä mä sano, että se, niin kuin mun takia on vaan meidän takia tämä on kasvanut näin isoksi. Kyllä siitä mun mielestä saa olla ylpeä. Me kumminkin vedetään aika vauhdikkaasti, että me tehdään päätöksiä hyvin nopeasti. Me edetään hyvin nopeasti näissä asioissa. Ja 9 kertaa 10 ne toimiikin, jolloin se 1 kerta se ei haittaa siellä mitään. Me ollaan kumminkin raaka-ainekaupassa kiinni. Me ostetaan tänään ja me myydään huomenna. Joka päivä kun sä ostat jotain, niin huomenna voi hinta tippua tai hinta nousta. Mutta se on myös taas sitä meidän osaamista. Se ei tämä välttämättä kutsu riskin ottamiseksi enää, että me kumminkin tiedetään suurin piirtein, mitä me tehdään, mutta siellä on aina olemassa se pieni. Entäs jos? Tämä on tietyllä tavalla hyvin arkista meille. Palkkalistoilla on tällä hetkellä perheenjäseniä kumminkin 5-6 kappaletta. Se on kumminkin aika iso osa meidän arkeakin myös. Kun mä oon kattonut faijankin touhuja, niin se on aina kasvanut ja kasvattanut. Lisää. Niin se on jotenkin tullut vähän siinä niin kuin pesuvesien mukana. Myös sitten sama, että ei sitä silleen mieti niin kuin mitenkään rohkeutena. Mä muistan ajatelleeni lapsena, että se on niin kuin ihan niin kuin täysin normaalia, että kaikilla on huonekalutehdas ja en mä niin kuin pitänyt sitä mitenkään erikoisena. Mun ei ollut ikinä tarkoitus, eikä meidän perheessä kukaan toivonut, että mä siihen lähtisin. Alalla oli näkymät muutenkin aika huonot, niin enemmän ajateltiin, että se vaan niin kuin hiipuu siitä pikkuhiljaa. Mutta mulle tuli sitten aika vahva sellainen fiilis, että mä en kestä katsoa vierestä sitä, että paapan ja isän elämäntyö olisi vaan loppunut.
mä sitten ehdotin isälle, että mitä jos mä tavallaan niin kuin hyödyntäisin nyt kaikki ne taidot, mitä mä oon tuolla opiskelujen aikana oppinut ja ottaisin tästä vähän niin kuin sellaisen projektin. Mulla on tosi vahva se intuitio, että jos mä niin kuin jostain asiasta tunnen jollain tavalla, niin mä oon sitten niin kuin ihan varma siitä, että se onnistuu. Että on saanut niitä asioita paperille ja niin kuin sieltä omasta päästä niin kuin siirrettyä sitä tietoa muille, että muut on voinut sitten toteuttaa myös sitä mun näkemystä, niin se on kyllä vaatinut tosi paljon työtä ja sitten sellaista niin kuin luopumista. Ja on myös niin kuin ymmärtänyt sen niin kuin oman rajallisuutensa, että ei pysty kaikkeen, niin oppinut pitämään niin kuin itsestään huolta, että käyn paljon urheilemassa ja en tee töitä iltaisin, en usein ota edes läppäriä niin kuin kotiin. Viikonloput pidän vapaata ja pidän kunnon lomat. Erityisesti juoksu on sellainen, että jos mulla on yhtään sellainen olo, että nyt on joku asia, mikä niin kuin painaa ja ärsyttää ja ei niin kuin pääse eteenpäin, niin juoksulenkille ja tunti juoksua ja sen jälkeen kaikki asiat ratkeaa ja tuntuu taas tosi paljon helpommalta. Ja ikinä mulla ei ole sellainen olo, että mä en haluaisi lähteä juoksemaan. Että se on ihan mahtavaa, että siitä on tullut niin sellainen kiva asia. Ja mitä paskempi keli, niin sen parempi lenkki. Se on vaatinut viimeinen vuosi aika paljon opettelee erilaisia käytäntöjä, mitä on ollut kyllä aiemmin käytössä. Itse ainakin meillä huomasi töissä silloin, kun tuo tilanne iski päälle, niin joutui ottaa vähän itsestä niin kuin vahvempaa roolia siinä. Niin huomasi, että silloin alkuun oli niin kuin pelko ja sellainen hirveän vähän niin kuin paniikki. Että piti itse pysyä tosi rauhallisena ja olla silleen, että ei tässä mitään. Ja aika nopeata sitten niin kuin vetää vähän niin kuin hommat uusiksi. Mutta toihan se isoin oli, että kun ei tiennyt, mitä tulee käymään. Sehän se kaikista niin kuin ikävi homma tässä oli. Että, mutta kaikestahan selviää, kun puhuu ja paljon käytiin keskusteluita ja kaikkea. Että. Muutama vuosi sitten se on pieni uuvahtaminen kaikkeen, niin se vähän niin kuin pysäytti, että nyt tajus sen, että on pakko niin kuin pitää kunnon lomat. Mikä sulla oli sitten se konkreettinen juttu, että sä päätit, että nyt? No mä havahduin siihen niin kuin sillä lailla, että mulla oli pitkään ollut jo sellaista, että mä en muista niin kuin välillä, että mikä vuoden aika nyt on niin kuin meneillään. Että mä joudun oikein miettimään, että onko nyt niin kuin kevät vai syksy vai niin kuin. Sitten mä en muistanut yhtään, että mikä vuosi on tai mikä niin kuin päivämäärä, että mun pitää aina katsoa se jostain. Niin mä olin silleen, oli vaan niin, kuin niin kova levy täynnä, tuli sehän totaalistoppi. Se on kyllä se pysähtyminen on aika tärkeä välillä. Onhan mäkin muuttunut tässä nyt niin kuin viimeisen parin vuoden aikana aika paljon työnantajana. Sitten siihen, mitä vaikka oli 2 vuotta sitten. Että 2 vuotta sitten meitä oli 5. Nyt meitä on sitten se 19. Sanotaan, että siinä on oppinut kyllä jonkin verran tässä 2 vuoden aikana. Ja, että justiinsa, että ei enää niin kuin niin paljon säntäille ja kaikille ei ole oikeasti niin kiire enää, että mitä ajattelin, nyt koittaa jakaa sitä kanssa vähän niin kuin muille vastuuhenkilöille sitä, että vaikka asiat pitää tapahtua nopeasti, niin niille ei silti ole kiire. Joo. Että se, että ei hötkyillä. Kyllä pitää luottaa niihin muihinkin ihmisiin, että ne pärjää siellä. Niin. Kyllähän ne osaa sitten soittaa, jos on jotain hätänä. Sillä saa rakennettua kyllä sitä luottamusta, että se Lähet vaan yksinkertaisesti menee. Ja mä luulen, että tuossa on niin kuin kaikilla ollut vähän se sama, että se, että kun on pitkään tehnyt niin kuin yksin ja itse, niin ne asiat periaatteessa tulee niin paljon nopeammin tehtyä, mutta sitten kun sulla on sitä niin kuin tiimiä alkaa olla siinä ja sun pitää niin kuin aina briefata joku siihen hommaan, niin se ainakin alkuun turhautti mua, että nykyäänhän se on ihan mahtavaa, kun huomaa, että ne asiat tapahtuu vähän niin kuin itsestään. Niin, ehkä vähän jopa paremmin.
Niin, nimenomaan todellakin. No mun mielestä ehkä niin kuin jotenkin siisteintä olisi se, että Hakola olisi niin kuin suunnannäyttäjä ja edelläkävijä ja sellainen niin kuin esimerkki niin kuin siitä, että miten tai että maailman niin kuin vastuullisin huonekaluvalmistaja ja että meitä tultaisiin ihmettelemään ympäri maailmaa, että miten voidaan niin kuin tehdä näin kestävästi ja vastuullisesti. No isot haavethan on ollut se, että saadaan se yksi neljäs laitos tehtyä. Nyt kun sitä tehdään, niin ei ole edes miettinyt sitä, että miten voisi olla semmoinen seuraava hauska haave. Mutta kyllä se on se neljännen laitoksen niin kuin rakentaminen ja se tulee viemään nyt niin paljon aikaa ja kaikkea. Tuhlataan nyt se aika siihen. Tulevaisuudessa on se haave, että pystyy työllistämään mahdollisimman monta ja saamaan pidetty niin kuin firma elinvoimaisena ja tuomaan sen toimeentulon sitten mahdollisimman monelle. Kyllähän se on ainakin meillä, mikä on kirjattu myös tuohon meidän kansainvälistymissuunnitelmaan, on se, että tämän maailman suurimman kuivalihan valmistaja ja omistaja, niin se hakee meille töihin. Kuka on muuten maailman suuri kuivalihan valmistaja?